Joo, on merkitty. Olkaa hyvä ja istukaa. Edustaja Gustafsson. Arvoisa puhemies, kun me sosiaalidemokraatit olimme hallituksessa, asetimme tavoitteeksi 100 000 uutta työpaikkaa. Me onnistuimme tuossa tavoitteessa ja menimme jopa sen ylikin. Nykyinen keskusta, kokoomusjohtoinen hallitus, teillä ei ole selkeää työllisyysohjelmaa, ette ole asettaneet itselleenne konkreettista tavoitetta. Me kuulemme nyt päivittäin irtisanomis- ja lomautusuutisia. Tämä työttömyysuhka koskettaa jo tuhansia suomalaisia ihmisiä. Ja hallitus seuraa lähinnä vain katseella, mitä markkinoilla tapahtuu. Nyt tarvittaisiin laajaa yhteistyötä, sitä mitä me demarit esitimme jo kunnallisvaalien alla, jotta torjumme 90-luvun kaltaisen suurtyöttömyyden. Nyt ei pelkkä veroelvytys riitä. Tarvitaan toimia, joilla käynnistetään asuntojen rakentamista, teollisten työpaikkojen luomista, teiden ja ratojen kunnossapitoa ja myös kuntien terveyden ja vanhustenhuollon palveluihin pitäisi osoittaa lisää rahaa, sillä työtä suomalaisille. Kysynkin, milloin hallitus aikoo ihan oikeasti herätä riittävän kunnianhimoisen kansallisiin toimiin ryhtymisen ja ottaa hallitukselle kuuluva vastuu työllisyyden hoidosta laman torjumiseksi? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, on tietysti kunnioitettava yritys kääntää tämä kansainvälinen taantuma, jotkut puhuvat jopa kansainvälisestä lamasta, yksittäisen jäsenmaan hallituksen piikkiin, mutta oma hallituksemme vastaa siitä, mitä Suomessa tapahtuu. Tässä tarkistettiin juuri tilastoja, tuo 100 000 oli hyvä tavoite. Vuodesta 2003 keväästä meillä on nyt 158 000 työpaikkaa enemmän kuin silloin ja 30 000 yritystä enemmän, eli nämä viime vuodet ovat olleet myönteistä aikaa. Yrittäjyyden kautta on luotu Suomeen työpaikkoja. Nyt olemme menossa ja olemme jo taloudellisesti paljon vaikeammassa tilanteessa. Lomautusuutisia tulee. Hallitus käynnisti jo budjettiriihessä esityksiä. Hallitus toivoo, että ne menevät eduskunnassa lävitse. Lisäbudjetissa toimintaa jatketaan. Ja kuten aikaisemmin kerrottu, ensi viikolla annettavassa budjetin täydentävässä esityksessä tulee lisätoimia. Tulemme työmarkkinajärjestöjen kanssa neuvottelemaan, minkälaisia yhteisiä toimia erityisesti aiheessa, jossa tarvitaan kolmikantaa tehdään. Ja voidaan olla varmoja siitä, että ensi vuoden alkukuukausina tämä toiminta jatkuu, koska tämä tilanteen kuva kehittyy ja muuttuu jatkuvasti. Ja meidän pitää hyvin aktiivisesti kaikilla rintamilla toimia työpaikkojen säilyttämiseksi. Ministeri Cronberg. Tilanne on tietenkin huolestuttava irtisanomisten ja lomautusten tullessa sitä tahtia kuin tällä hetkellä. Kuitenkin meidän omien työ- ja elinkeinoministeriön ennusteiden mukaan, niin meillähän on hyvä lähtökohta työllisyydessä, talous on, julkinen talous hyvässä kunnossa, ja eri arvioiden mukaan on lähdetty siitä, että bruttokansantuote kasvaa 2009 noin 0,5%. Tästä lähtökohdasta lähtien, niin tämä merkitsisi, että työllisyys vähenee noin 30 000 hengellä, ja että koska työvoima joustaa, niin työttömyys lisääntyisi ehkä 10 000–15 000. Tämä on osoittaa ehkä kuitenkin sitä, että ennusteiden tekeminen tällä hetkellä on erittäin vaikeaa. Kaikki on voimakkaassa muutoksessa. Tämä kysymys varmasti herättää keskustelua, joten pyydän edustajia varaamaan mahdollisuuden lisäkysymykseen painamalla V-painiketta nousemalla seisomaan. Kiitos, ne on rekisteröity. Lisäkysymys edustaja Gustafsson. Niin, arvoisa puhemies, valtion oma henkilöstö- ja työllisyyspolitiikka ei sovi nyt lainkaan tähän tilanteeseen. Tuottavuuden parantaminen on toki sinänsä tärkeä asia, mutta nyt porvarihallitus on kääntänyt tässä suunnan aivan toiseksi kuin oli tarkoitus. Te olette tehneet tuottavuusohjelmasta pelkän henkilöstön vähentämisohjelman. Ministeri Cronberg oli ilmeisesti lukenut sosiaalidemokraattien vaihtoehdosta, kun te vaaditte työvoimahallinnon virkailijoiden vähentämistä tässä tilanteessa. Hehän tekevät tärkeää työtä. Miksette te samalla vaatineet koko tuottavuusohjelman pysäyttämistä, koska se ei todellakaan sovi tähän tilanteeseen? Tätä mieltä ovat muuten olleet
suurin osa niistä valiokunnista, jotka ovat käsitelleet hallituksen esitystä. Me tiedämme nyt, että pitäisi pysähtyä arvioimaan tilannetta, mikä on tilanne työsuojelutehtävissä olevien kohdalta, vankiloiden henkilökunnan määrässä, yliopistoissa, työvoimahallinnossa, poliisi- ja rajavartiolaitoksessa. Nämä ovat valtion ydintehtäviä. Arvoisa pääministeri, tuottavuusohjelman nimissä laitatte työntekijöitä kilometritehtaalle ja ulkoistatte palveluita, jotka tulevat kalliiksi veronmaksajille. Eikö nyt olisi oikea hetki keskeyttää niin sanottu tuottavuusohjelman nimissä kulkeva valtion henkilöstön vähentämisohjelma? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, tuottavuusohjelman kaikki keskeiset periaatteet, sen tavoitteet, lähtökohdat asetettiin edellisessä hallituksessa. Silloin sen perusvalmistelut työntekivät kaksi sosiaalidemokraattista valtiovarainministeriä. Kaikki nämä keskeiset tavoitteet, jotka silloin asetettiin, niiden puolesta toimitaan. Eli me tarvitsemme aitoa tuottavuusohjelmaa. Sen tarkoituksena ei ole henkilöstön vähentäminen, vaan tuottavuuden parantaminen. Lisäkysymys. Tässä on varsinainen kysymys, joka sivuaa tätä aihetta niin, että otetaan se yhdessä, jotenka kysymys edustaja Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, työ- ja elinkeinoministeriö tunnustaa, että ensi vuonna työttömiä tulee arvion mukaan lisää 30 000. Ensi vuodeksi hallitus on kuitenkin esittänyt työllisyysmäärärahojen vähentämistä, ja hallituksen oma rakas sata-komitea askartelee työttömyysturvan leikkausten parissa. Aikooko hallitus tuoda sellaisen budjetin täydennysesityksen, joka sisältää tuntuvan työllisyysmäärärahojen lisäyksen, mittavan panostuksen perusrakennehankkeisiin ja rahoituksen varmistamisen PK-yrityksille, jos talouskriisi häiritsee normaalia yritysrahoitusta? Pääministeri Vanhanen. Puhemies, on jo aikaisemmin kerrottu, että täydentävässä esityksessä, joka siis annetaan ensi viikolla, tullaan erityisesti keskittymään kahteen aiheeseen, työllistävän rakennustoiminnan edistämiseen ja sitten yritystoiminnan ja viennin rahoittamisen edistämiseen. Näitä molempia valmistellaan. Ylipäätään tässä varautumisessa laskusuhdanteeseen keskitytään toimenpiteisiin, joilla pyritään kaikin keinoin hillitsemään ja ehkäisemään työttömyyden kasvu. Ja siksi tähän liittyvät toimenpiteet pitää olla ensisijaisia. Sitten, jos joudutaan reagoimaan, jos ei tässä onnistuta ja työttömyys kasvaa, niin sitten erilaisiin menoihin, jotka ovat ikään kuin seurauksina tästä epäonnistumista, niihin pystytään palaamaan sitten, kun sen tarve on. Mutta nyt pitää voimavarat kohdistaa elvyttäviin toimiin, joilla saadaan pidettyä työllisyys mahdollisimman korkealla. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, haluan korjata erehdyksen. Työttömyys ei ole arvioitu lisääntyvän 30 000, vaan työllisyys vähenee 30 000. Siinä on joustoja. Mutta haluaisin kommentoida tätä varautumista. Työpolitiikassa olemme varautumassa siihen, että työttömyys lisääntyy. Koulutus on nyt erittäin tärkeä. Laskusuhdanteen aikana on tärkeää, että lomautetut koulutetaan, että työttömät koulutetaan. Tässä tarkoitus on nimenomaan lisätä koulutusrahoja. Toinen kysymys on se, että meillä on paljon osaavaa työvoimaa, joka nyt on irtisanomisuhan alla tai lomautettuna. Myös starttirahaa yritysten perustamista tullaan tukemaan siten, että nyt on mahdollista perustaa yritys, joka sitten nousukauden aikana pystyy lisäämään työllisyyttä ja hyvinvointia Suomessa. Otetaan tähän vielä lisäkysymys edustaja Kyllönen ja sitten ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, kysyn arvoisalta pääministeriltä, että tämä hallitus näyttää kauppojen aukiolon vapauttamisen lisäksi vapauttavan myös vangit vankiloistaan ja esittävän lakkautettavaksi vankiloita alueilla, joissa kärsitään kovasta rakennemuutoksesta ja työttömyydestä jo nyt tänä päivänä. Aikooko hallitus uuden aluepoliittisen linjauksen mukaisesti lyödä lapun luukulle esimerkiksi Kainuussa Pelson vankilaan, kun juuri annettiin mittava rakennemuutostukipaketti Kainuulle? Mitä valtio alueellistamistoimin tuo vasemmalla kädellä tilalle, kun se oikealla kädellä ensin ottaa? Ja koordinoiko näitä toimia hallituksessa enää kukaan?
Ministeri Pekkarinen ensin, sitten ministeri Brax. Joo, arvoisa puhemies, hallitus kiinnittää huomiota molempaan puoleen sen talouskriisin vaikutuksista, sekä niihin ongelmiin, jotka syntyy, kun ihmiset joutuvat työttömäksi, jotta mahdollisimman nopeasti ja hyvin ihmiset voisivat työllistyä, mutta ennen kaikkea ja entistä enemmässä nimenomaan niihin ennaltaehkäiseviin toimenpiteisiin. Pyritään eri tavoin varmistamaan, että yritykset, joiden vienti ei vedä, joiden kotimarkkinakysyntä ei ole välttämättä niin hyvä kuin eilen, joilla on tällä hetkellä rahoitusvaikeuksia, koska pankkien rahoitussysteemit ei toimi. Hallituksen ensi viikolla julkituoma paketti tähtää tähän kaikkeen. Sen seikan varmistamiseen, että joko luotonsaannin tai viennin ongelmista johtuen periaatteessa terveet yritykset, ne eivät sanoisi väkeä irti, vaan eri toimin luotaisi edellytykset siihen, että yritysten toiminta voisi jatkua. Myös niin, että silloin, jos yrityksessä on vaara, että yrityksen johto sanoo väen lomauttaa, niin erilaisilla työllisyysvaroilla pidettäisiin mielellään työsuhde edelleenkin voimassa, ja ihmiset saisivat koulutuksen ja kurssituksen kautta niitä lisävalmiuksia, joilla sitten eri tilanteissa olisivat entistä paremmin työllistettävissä. Nämä toimet, nämä ovat, edustaja Jaakonsaari, nämä ovat vähintään yhtä tärkeitä toimia kuin ne, joita käytetään sitten, kun ensin onnettomuus tapahtuu. Nämä ennaltaehkäisevät toimet tulee otettavaksi käyttöön, ja uskon, että te kiitätte niitä vielä lähipäivien aikaa. Nyt menee pitkäksi. Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies. Rikosseuraamusvirasto on juuri sen takia, että prosessi olisi mahdollisimman avoin, niin kaikkien joka paikassa Suomessa olevien vankiloiden ja avovankiloiden osalta laskenut, mitä korjaustarpeita ja vuokrankorotuspaineita jokaisessa yksikössä on. Ja nimenomaan tämä prosessi on alusta asti määrätty avoimeksi ja julkiseksi. Samassa yhteydessä heidän pitää tehdä myös esitys siitä, miten hallintoa voidaan vähentää, että ruohonjuuritason työntekijöitä on entistä enemmän suhteessa hallintoon. Nämä molemmat prosessit luovutetaan Rikosseuraamusvirastolle tänään. He ottavat vasta lähiviikkoina kantaa, ja niin kuin viimeksi viikko sitten kerroin, hallitus käsittelee ensimmäisen kerran 10 vuosiin iltakoulussa vankeinhoidon tulevaisuutta joulukuun 10. päivä. Vasta silloin näemme eri vaihtoehtoja siitä, miten kehykset kohdataan vuosina 2010-2011 ja siitä eteenpäin. Satsataanko seiniin vai ihmisiin? Tämä on vasta prosessin alku, ja nyt näette, mitä tarkoittaa, kun prosessi on mahdollisimman avoin, että kaikki laskelmat on kaikille avoimia koko ajan. Silloin siitä saattaa syntyä näitäkin väärinkäsityksiä ymmärrettävästi, koska joka ikisen laitoksen tulevat kustannukset avoimesti lasketaan. Tämä on kovin pitkä vastaus jo nyt. Lisäkysymys, edustaja Kallioniemi. Kalliomäki, anteeksi. Aivan oikein, puhemies. Tuohon tuottavuuteen sen verran, että tuottavuus on A ja O, jos haluamme elintason Suomessa edelleenkin kasvaa. 100 vuoden aikana ne ovat kulkeneet hyvin tiukasti käsi kädessä, mutta oleellista on kyllä silloin, että tuottavuus todella toteutuu aidosti ja luotettavasti, että se on myöskin mitattavissa. Ja reunaehto, herra pääministeri, viime hallituksen aikana oli se, että tuottavuutta todella kyetään sitten valtion töissäkin mittaamaan todella luotettavasti. Ja silloin lähtökohta oli se, että sitä ei silloin kyetty mittaamaan. Mehän tingimmekin tavoitteesta sitten tämän vuoksi. Nyt kysymykseni kuuluu, että mikä tilanne on tällä hetkellä. Ainakaan minun tietoni ei ole tullut, että kyettäisiin esimerkiksi yliopistosektorilla ollenkaan luotettavasti tuottavuutta mittaamaan, jotta ne tavoitteet, joita asetettiin silloin, voisi saada riittävän perustelun. Ja totta kai suhdannepolitiikkakin liittyy näihin asioihin aina. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, totta kai tuottavuuden parantamisen pitää tarkoittaa aitoa tuottavuuden parantamista. Se täytyy näkyä tuottavuuden kasvuna, eikä näitä tavoitteita ole mihinkään unohdettu. Lisäkysymys, edustaja Kiuru. Puhemies. Tuottavuusohjelma on saanut hyvin huolestuttavan käänteen nykyisen hallituksen aikana, jolloin ohjelman tavoitteita on lisätty lähes puolella, ja siitä on tullut pelkästään mekaaninen henkilövähennysohjelma. Tuottavuuden mittaaminen on erityisen vaikeaa, kun puhumme vankeinhoidosta. Olemme huolestuneena seuranneet tietoja, joiden mukaan Rikosseuraamusvirastossa on nyt suunniteltu mallia, jossa vankeja siirretään suljetuilta vankilaosastoilta kohti avovankiloita. Ja onkin ihmeellistä, että
nyt olemme suunnittelemassa mallia, jossa kansalaisten turvallisuudella leikitään, ja päädymme malliin, jossa pelkän kännykän varassa jatkossa näitä vankeja vahditaan tuottavuusohjelman karmivissa paineissa. Toinen huolestuttava piirre tässä ohjelmassa on se, että painopistettä siirretään pohjoisesta etelään. Onkin ihmeellistä tuottavuusohjelman paineessa, että arvoisa puhemies, miksi eikö tämä ole myöskin alueellistamista, että joka puolella Suomea on valtion työpaikkoja? Tämä on oikeastaan työllisyyttä koskeva kysymys kyllä, mutta ehkä ministeri Brax vastaa. Herra puhemies, yleinen huuto epäili, että se oli kuitenkin vankilakysymys. Jos näin oli, niin vastaan. Yhä ollaan siis kysymyksen siinä vaiheessa, että selvitetään eri vaihtoehtoja, millä tavalla kehyksissä, jotka ovat muuten selvästi runsaammat kehykset kuin edellisellä hallituskaudella, kohdataan vuodet 2010 ja 2011. Mitään suunnitelmia esimerkiksi rangaistustasojen laskemiseksi ei ole. Ja vasta nyt ollaan siinä vaiheessa, että avoimesti eri vaihtoehtoja ruoditaan. Aion jatkossakin esitellä eri vaihtoehtoja erittäin julkisesti, jotta kaikki voivat ottaa niihin kantaa. Ja eduskunnan lakivaliokunta tulee silloin iltakoulun alla kanssani käymään kanssa eri vaihtoehdot läpi. Nyt on kysymys siitä, että valmistautuminen vaikeisiin vuosiin kohdataan avoimessa prosessissa, jossa kaikki vaihtoehdot on tutkittu ja selvitetty. Jokainen näkee eri hintalaput eri asioille. Ja tästä on tässä vaiheessa kysymys. Lisäkysymys, edustaja Martti Korhonen. On työttömiä 30 000 enempi. Kortistossa ei ole kummankaan kuin 10 000 tai 15 000 enempi. Sitä kutsuttiin ennen tempputyöllistämiseksi. Se oli se nimi. Kun nyt pitäisi puhua myös työllisyysasteen nostamisesta, niiden pysyvien, pitkäkestoisten, kestävien työpaikkojen luomisesta, miksi te ette keskity siihen, vaan yritätte nyt selvittää taas kerran mustan valkoiseksi? Pääministeri, voisi vastata tähän kysymykseen, että kumpi tässä nyt on tahtotilaa tehdä näitä temppuja, kaunistella, joka sinänsä kyllä pitää sen mahdollisuuden sisällään, aivan hyvänkin mahdollisuuden, minä sitä kiistä. Mutta työllisyysasteen nostaminen on se tulevaisuuden iso kysymys, millä tätä yhteiskuntaa hoidetaan ja mitä sille aiotaan tehdä. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, olemme tilanteessa, jossa lyhyelle tähtäimelle joudumme ehkäisemään sitä, että työttömyys lisääntyy, mutta pitkällä tähtäimellä joudumme hoitamaan työvoimapulaa. Tässä on nimenomaan tämän hetken molemmat tavoitteet. Tässä, kun puhutaan tempputyöllistämisestä, niin nimenomaan tässä tilanteessa on tärkeää kouluttaa ihmisiä ammatillisesti. Lähdemme siitä, että lomautetut voidaan kouluttaa uudelleen, että ihmiset voivat aloittaa uusia yrityksiä. Kyse ei ole tempputyöllistämisestä. Teemme myös työtä sen eteen, että tasa-arvoisesti koko maassa työpaikat lisääntyvät. Lisäkysymys, edustaja Martti Korhonen. Vieläkään kyllä saanut vastausta tähän, että millä sitä työllisyysastetta nostetaan. Minä sanoin, että minä ymmärrän sen, että se on hyvä asia, mutta ei se työministerin vastaukseksi riitä, että katsotaan tilastoja, sievistellään tilastoja. 30 000 ihmistä saat ansaitsua palkkatuloa vähempi ensi vuonna teidän tilastojen mukaan. 13 000 ihmistä on nyt tässä puolentoista kuukauden aikana joutunut joko työttömäksi tai lomautukseksi. Ei tässä nyt ne sievät puheet ei auta, tekoja tarvitaan. Ja ehkä ministeri Pekkarinen, jos pääministeri ei halua vastata tähän työllisyyskysymykseen, niin ehkä ministeri Pekkariselta löytyy vastauksia. Ja ministeri Cronbergista, ministeri Pekkarinen. Ja haluan vastata tähän kysymykseen 30 000 työllisestä vähemmän. Meillä on tällä hetkellä tilanne työmarkkinoilla se, että joustaa. Opiskelijat jäävät kokopäiväisesti opiskelemaan. Eläkkeelle siirtyvät eläkkeelle. Olemme tilanteessa, jossa itse asiassa työvoima joustaa. Tämä ei ole ideaali, koska olemme itse asiassa valmistautumassa työvoimapulaan, kuten sanoin. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, tervehtisin edustaja Kallio Mäkiä kuitenkin aluksi sillä tavalla, että meillä työ- ja elinkeinoministeriössä on vuodelle 2001 teidän ajalta
313 henkeä pitäisi vähentää hallinnosta, että me yritämme sen kanssa kärvistellä, plus sitten siihen vielä lisäksi ne, mitä tämä hallitus on kerennyt päälle siihen paremmaksi laittaa. Mitä, arvoisa puhemies, tulee näihin toimiin, millä työllisyysastetta nostetaan, se voi, perustaja Korhonen, olla aika kunnianhimoinen tavoite, jos näissä oloissa, mitä tästä edespäin seuraavan vuoden aikaa on, että me voitaisiin työllisyysastetta onnistuttaisiin nostamaan. Mutta hallitus tekee ensi viikolla julkistettavalla paketilla paljon sen eteen, että suomalaisen viennin pyörät voisivat jatkua mahdollisimman hyvänä, että kotimarkkinoilla toimivat yritykset voisivat täällä menestyä. Ja niiden toimien merkitys työllisyyden kannalta on todella suuri. Jos viennissä menetetään 2 prosenttiyksikköä, 2 prosenttiyksikön vaikutus työllisyyteen on muutama 10 000 työtöntä lisää. Ja tästä syystä nämä ennalta ikään kuin vaikuttavat toimittavat tarpeet. Kun valtuuksia annetaan vientiin lisää, niin puhutaan miljardista mieluummin kuin sadoista miljoonista. Tämä kertokoon mittaluokasta, missä liikutaan. Ja pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, vähän tämän tavoitteen asettelun realismin kannalta, niin korostan sitä, mitä ministeri Pekkarinen totesi, että kyllä näissä maailmantalouden uhissa, jotka ulkoa meille tulevat, niin puheen nyt työllisyysasteen parantamista, se on aivan oikea tavoite, mutta kyllähän tosiasia on se, että me joudumme kamppailemaan sen puolesta, että me menettäisi työpaikkoja. Lisäkysymys, edustaja Heinäluoma. Pakko puuttua keskusteluun uudelleen sen jälkeen, kun pääministeri Vanhanen jatkoi tätä linjansa, jota hän on täällä nyt 1,5 vuotta tehnyt, ja kyllä erät muutkin ministerit, eli aina palataan syyttämään edellistä hallitusta, josta vielä lisäksi puolet ministereistä sattuu olemaan myös tässä edellisessä hallituksessa. En tiedä, jatkuuko tämä vielä loppuvaalikaudenkin, että vielä neljän vuoden kuluttuakin saadaan kuulla tämä sama selitys. Todettakoon kuitenkin, että se mitä te olette tehneet, te käänsitte tämän tuottavuusohjelman kokonaan toiseen suuntaan, panitte 4 000 ihmistä lisää tälle säästölistalle, kun edelleen arvioitiin ne viime hallitukset 9 000 tulee olemaan erittäin kova, ellei mahdoton tavoite. Ministeri Pekkarinen istuu vielä samassa ministeriössä, jolla hän edellisen kerran arvioi, että tätä tavoitetta ei voida toteuttaa, nyt hän pani puolet tähän lisää. Sitten irtisanomissuoja, joka oli keskeinen lähtökohta, että muutokset tehdään niin, että luonnollinen poistuma, eläköityminen, nämä on muutettu nyt irtisanomispäätöksiksi. Lappeenrannan tekninen korkeakoulu viimeksi tulee tähän sarjaan mukaan. Kysyn nyt pääministeriltä, että kun henkilöstöjärjestöt ovat erittäin huolissaan tästä käänteestä, tätä viestiä tulee meille kaikille. Oletteko te valmiit tapaamaan henkilöstöjärjestöt ja vielä keskustelemaan tämän tuottavuusohjelman sisällöstä? Pääministeri Vanhanen. Sittenkin, arvoisa puhemies, henkilöstöjärjestöjä tavata aina silloin, kun he haluavat tavata luonnollisestikin. Ehkä tämän vielä tausta hyvä muistuttaa mieleen. Viime kaudella, kun tuottavuusohjelma laitettiin liikkeelle, se aluksi lähti noin 17 000 henkilötyövuodesta, jota silloinen valtiovarainministeri esitti. Sitten kun se käytiin läpi yhdessä, mihin on mahdollisuus sillä aikajaksolla päästä, päädyttiin sinne reiluun 9 000. Se oli järkevä päätös, koska ministeriöstä tulee tiedon mukaan, se olisi se todennäköinen, johon voidaan päästä. Tästä pidetään kiinni, ja sen päälle sitten seuraaville vuosille on asetettu vielä lisätavoitteita. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Herra, kun katselen teitä ministereitä, niin huomaan, että 4 oli mukana silloin, kun tuli 90-luvulla samanlaisia viestejä kuin tulee tänä päivänä. 12 seurasi sivulta, mutta ovat varmasti yhtä tietoisia niistä ongelmista, mitä silloin tuli. Ensin alkoi tulla tietoa, että verotuloja ei kerry niin kuin on oletettu. Sellainen viesti tuli nyt tänä vuonna muutama viikko sitten. Sitten alkoi tulla ilmoituksia lomauttamisista, irtisanomisista, ja te muistatte varmasti, minkälaiseen vaikeaan asemaan me jouduimme. Mä luulen myöskin, että te tänä päivänä tiedätte, mitä virheitä silloin tehtiin, ja niitä virheitä me emme saisi tehdä tänä päivänä. Ja ne suurimmat virheet oli kyllä siinä, että ei tilannetta otettu riittävän vakavasti niin, että olisi kaikkien yhteiskuntatahojen kanssa neuvoteltu sellaisesta ratkaisusta, joka olisi lieventänyt niitä ongelmia, jotka myöhemmin syntyivät. Nyt me sanoimme sen jälkeen, että harmi, ettei se Sorsan sopimus tullut hyväksytyksi. Se olisi jonkin verran, se on ollut siinä tilanteessa hyvä. Nyt minä kyllä peräänkuulutan, kun te tiedätte, mitä silloin tapahtui, ja te tiedätte myöskin, mitä voi tästä tilanteesta syntyä. Eikö olisi nyt syytä
lähteä synnyttämään sellaista yhteiskuntasopimusta ala Sorsan paperia, joka lieventäisi niitä mahdollisia ongelmia, mitä nyt on tulossa. Pääministeri Vanhanen. Ja arvoisa puhemies, ilman muuta otetaan oppia siitä, mitä tapahtui meille 15-20 vuotta sitten. Ja onneksi suomalainen yhteiskunta pankkijärjestelmästä alkaen on tähän tilanteeseen nyt tullut eri asennossa kuin tuli 80-luvun lopulla. Se antaa meille enemmän liikkumatilaa myös selvityksen mielessä, jota meillä silloin ei tosiasia ollut. Pankkituen osalla, jota jo käsitellään eduskunnassa ja johon liittyen tulee esityksiä hallitukselta lähiaikoina lisää, siinä myös otetaan huomioon ne kokemukset, joita silloin saatiin, ja nyt tulee ehdot olemaan erilaiset. Järjestelmää painotetaan eri tavoilla. Samoin työmarkkinajärjestöjen kanssa, silloinhan tuota niin sanottua Sorsa-sopimusta ei saatu toimeen eikä aikaan. Me käymme työmarkkinajärjestöjen kanssa neuvotteluja, neuvottelupäivä on seuraava sovittu ja tullaan varmasti jatkamaan aika säännöllisesti ensi vuoden puolella, että laajalla yhteistyöllä suomalainen yhteiskunta tästä säilyy mahdollisimman ehyenä ja mahdollisimman pienin vaurioin. Lisäkysymys, edustaja Rajamäki. Herra puhemies, kun maa järisee massairtisanomisten johdosta, niin eikö nyt tässä tilanteessa, herra pääministeri, pidä tunnustaa, että tämä ei hoidu enää haravatalkoilla? Nyt on pakko arvioida hallituksen veropolitiikkaa uudestaan, miten tuetaan työllisyyttä ja muun muassa lapsiperheiden ostovoimaa. Metsäteollisuuden turvatumpi puuhuolto, myös tähän liittyvät kysymykset, täsmätoimia riskirahoitukseen yrityksille. Näitä tarvitaan samoin kuin suhdanne syystä myöskin alue- ja talouskehitystä tukevien liikennehankkeiden pikaista käynnistämistä. Ja herra pääministeri, kyllä myöskin hallituksen kaikki ratkaisut pitää arvioida nyt työllisyysvaikutusten näkökulmasta. Edellisen hallituksen aikana muun muassa tuottavuusohjelmaa ei sovellettu naamioituna juustohöylänä muun muassa operatiivisiin poliisiin ja rajavartiostohenkilöstöön. Nyt rajavartiolaitosta on vedetty muun muassa alas niin, että minusta tämä on edesvastuutonta muun muassa meidän turvallisuusviranomaisten toiminnan kannalta. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puheenjohtaja, puhemies. Veropolitiikan, kotitalouksien ostovoiman osalla, puuhuollon osalla, kaikissa näissä toimitaan. Ja kyllä te tiedätte, millä tavalla toimitaan. Me käytämme verotusta merkittävänä elvytystoimena, meillä on siihen mahdollisuus olemassa. Se kohdistuu kaikkiin suomalaisiin eri muodoissaan. Kyllä meidän pitää pyrkiä pitämään huoli kotimarkkinoiden pyörimisestä. Ja siinä tarvitaan sekä verotuksen kautta tulevaa ostovoimaa, että niillä budjettipäätöksillä saatavaa ostovoimaa, jota eduskunta käsittelee hallituksen budjettiesityksen pohjalta. Puuhuoltoon ehkä tässä palataan myöhemmin vielä laajemmin. Sen osalla päätökset on tunnettu ja myös ne ratkaisut, joita eilen Moskovasta saatiin, näillä kaikilla on merkitystä puuhuollon kannalla myös. Lisäkysymys, edustaja Lapintie. Herra puhemies, olisin kiinnostunut tästä elvyttävästä täydennyksestä budjettiin, jota on nyt mainostettu, että jos siihen vielä vaikka saisi jotain lisää hyvää. Eli koko julkisen sektorin pitäisi totta kai tällaisessa tilanteessa lähteä elvyttämään. Millä tavalla aiotte kuntien mahdollisuutta osallistua tähän elvytykseen tukea, koska jos otetaan oppia sieltä 90-luvun alusta, niin silloinhan kunnat nimenomaan sen sijaan, että olisivat lisänneet esimerkiksi teiden rakentamista tai vanhainkotien rakentamista, niiden koulujen korjaamista tai päiväkotien korjaamista, niin tätä ei tehty. Ei myöskään vuokra-asuntotuotantoa lisätty riittävästi. Niin millä tavalla tuette nyt kuntia, että siellä myös on mahdollisuus osallistua tähän elvytykseen? Ja jos tätä ei ole otettu huomioon, niin aiotteko ottaa opposition hyvät neuvot huomioon? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, ministeri Kiviniemi voisi jatkaa. Ensinnäkin tämä täydentävä esitys. Odottakaa nyt se muutama päivä ensi viikkoa. Niin kuin olemme sanoneet, me tulemme keskittymään siinä erityisesti kahteen asiaan. Työllistävään rakennustoimintaan ja yritystoiminnan rahoittamiseen. Ja voidaan sanoa, että varsinkin tässä jälkimmäisellä puolella tullaan näkemään poikkeuksellisia toimia. Näillä molemmilla tähdätään siihen, että työllisyys voitaisiin pitää mahdollisimman korkeana.
Ja myös koko julkisen sektorin pitää kantaa vastuunsa tietysti rakennustoiminnan osalta. Nyt rakentaminen tulee olemaan halvempaa kuin aikaisemmin. Nyt kannattaa tehdä vaikka velkarahaksikin sellaista rakennustoimintaa, joka joka tapauksessa on tehtävissä. Erityisesti infrastruktuurin osalla, siinähän onneksi on jo päätökset täällä käsiteltävänä, siinä tulee mittava laajennus kehittämistoimien osalla, että liikenneinfran rakentaminenhan kasvaa nyt näinä kolmena edessä olevana vuotena oikein tuntuvasti. Ministeri Kiviniemi. Arvoisa puhemies, kuntien talouden kannalta tietenkin verotulojen karttuminen on se olennaisin tekijä, ja siinä mielessä kaikki ne toimet, joita työllisyyden hyväksi tehdään hallituksen toimesta, niin koituvat myöskin kuntien kukkaroiden hyväksi ja mahdollistavat sitten niitä investointeja. Mutta aivan niin kuin pääministeri sanoi, tässä on maltettava hetken aikaa katsoa se koko hallituksen toimenpidearsenaali. Lisäkysymys, edustaja Rantakangas. On Suomen kansan etu, että vasemmisto-opposition menoja lisääviä esityksiä ei ole hyväksytty aiemmin. Teidän esityksillämme valtion talous olisi ajettu niin heikkoon tilanteeseen, että laman alkaessa ei olisi voimavaroja elvytykseen ja uusien työpaikkojen luomiseen. Sen sijaan Vanhasen hallituksen linja on ollut vastuullista. Nousukautena on lyhennetty velkaa ja vahvistettu valtion tasetta. Ja nyt on sitten varaa elvyttää, varaa lisätä ensi vuonna kansalaisten ostovoimaa 1,8 miljardilla tuloverotuksen ja ruokaveron alennuksen kautta. Nyt on mahdollisuus tuoda lisäesityksiä, joilla viennin rahoitusta lisätään, suomalaisten yritysten rahoitusta lisätään, korjausrakentamiseen panostetaan. Ja eilen täällä esiteltiin erittäin mittava energiastrategia, joka tuo työtä ja toimeentuloa maakuntiin. Mutta sitten varsinainen kysymys ministeri Braxille. Otattehan te huomioon sen, että kun nämä vankeenhoidon ratkaisut etenevät, niin ette lähde esittämään hallituksen sisällä sellaista ratkaisua, joka lisää työttömyyttä alueella, jossa muutenkin on jo korkea työttömyyden taso? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies. Kaikki ne vaihtoehdot, joita tullaan esittämään, pitävät sisällään yhä vankeinhoidossa sen, että yhtään ihmistä ei irtisanota. Se on meillä lähtö. Itse asiassa, kun tässä on kerrottu näistä tuottavuusohjelmista, niin tämä hallitus kuitenkin tuottavuusohjelmaa tarkastaessaan niin oikeusministeriön osalta lievensi edellisen hallituksen tuottavuusohjelmaa. Se täytyy myös huomata, että oikeusministeriön osalta koko hallitus kuunteli oikeusministeriön huolia, ja meidän missään suunnitelmissa ei ole irtisanomisia lainkaan. Me kartoitamme eri vaihtoehtoja kohdata tämänhetkiset kehykset 2010 ja 2011 kaikissa reunaehtoon, että nykyisin työssä olevissa kaikki säilyttävät työpaikkansa. Lisäkysymys, edustaja Satonen. Arvoisa puhemies, tässä on kaksi asiaa erotettava toisistaan. Ensinnäkin hallituksen talous- ja työllisyyspolitiikka toimii aivan erinomaisesti siihen asti, kunnes tuli tämä kansainvälinen finanssikriisi ja sieltä tuli ulkoinen uhka. Eli sinänsä siinä politiikassa, mitä on harjoitettu, ei ollut mitään väärää, vaan päinvastoin se on toiminut sinänsä hyvin. Nyt kun tämä tilanne muuttuu aivan olennaisesti, niin tämä asia tästä eteenpäin ratkeaa vain sillä, että vientiteollisuuden kilpailukyky pysyy hyvänä ja investoinnit lähtee liikkeelle, ja siihen tarvitaan myöskin sitä kolmikantaista sopimista. Se ei ratkea sillä, että esimerkiksi tuottavuusohjelma pistetään jäihin, vaikka siihen voidaankin tehdä yksittäisiä muutoksia. Mutta se ei ole tässä nyt se avainasia, vaan on pysyttävä reagoimaan tähän uuteen tilanteeseen. Jokainen työttömäksi jäävä tarvitsee nopeasti uuden koulutus tai paikan tai uuden työpaikan, ja sen vuoksi kysyn työministeriltä, että miten varmistetaan se, että työ- ja elinkeinotoimistoissa on riittävästi resursseja tähän työhön. Ministeri Grunberg. Arvoisa puhemies, olemme työ- ja elinkeinotoimistoissa, entisissä työvoimatoimistoissa, nimenomaan lähteneet siitä, että entisen hallituksen tuottavuusohjelmaa on toteutettu. Se on toteutettu luonnollisen poistuman kautta. Nyt katsottuna seuraavaa kautta, niin työvoimatoimistoissa on edellytetty 30% vähennys. Olemme ministeri Pekkarisen kanssa työ- ja elinkeinoministerissä kiistäneet tämän ja käymme keskusteluja tällä hetkellä valtiovarainministerin kanssa siitä, että työvoimatoimistoissa, TE-toimistoissa on tulevaisuudessa tarpeelliset resurssit. Lisäkysymys, edustaja Filatov.
Sosialidemokraatit kannattavat tuottavuuden nostamista, mutta eivät sitä, että sitä tehdään ainoastaan henkilöstövähennysten kautta. Ja kun me olemme tilanteessa, jossa meidän pitäisi luoda luottamusta työmarkkinoille, ja meidän pitää vedota työnantajiin vientiteollisuudessa ja muualla, että he pitävät viimeiseen asti kiinni työntekijöistänsä, eivätkä luovu heistä liian varhain, niin eikö tämän saman velvoitteen pitäisi koskea myös valtiota? Eikö pääministeri voisi nyt luvata, että tämän lisätyn tuottavuusohjelman rinnalle kirjataan päätös, että sen varjolla ei tehdä irtisanomisia, vaan näistä pidättäydytään ja näitä tarkastuksia, joihin ministeri Cronbergkin tässä viittasi, niin niihin lähdetään. Mutta kysyisin myös ministeri Cronbergilta, että kun te puhutte kauniisti aivan oikeista asioista, koulutuksen lisäämisestä, starttirahan käyttämisestä ja työvoimapolitiikan käyttämisestä heikommassa työllisyystilanteessa, niin miten on mahdollista, että ensi vuoden budjetissa työasioiden kohdalla esimerkiksi työvoimapolitiikan resursseja leikataan yli 60 miljoonalla eurolla? Se ei todellakaan sovi tähän suhdannetilanteeseen. Hyvä. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, työpolitiikan rahoitus on sovittu keväällä, jolloin tämä nykyinen tilanne ei ollut tiedossa. Lähtökohta oli se, että jokaista työtöntä kohtaan on huomattavasti enemmän rahoitusta kuin aikaisemmin, koska työllisyystilanne oli niin hyvä. Tässä tilanteessa olemme nimenomaan lähtemässä siihen, että kun käydään näitä keskusteluja ensi viikolla, niin työpolitiikka on mukana tässä elvyttävässä toiminnassa sen takia, että lomautettuja on koulutettava, irtisanomisen uhan alla olevia ihmisiä tulee kouluttaa, ja olemme tähän varautuneet. Lisäkysymys, edustaja Skinnari. Jo aikoja sitten sosiaalidemokraatit esittivät, että näissä kysymyksissä pitäisi tehdä jotain, mutta hallitus on venyttänyt tätä asian esille tuloa kunnallisvaalien yli, jota pidän kyllä siinä mielessä vastuuttomana, että näin ei saa tehdä. Mutta toivotaan, että hallituksen paketti tuo jotain, sillä nyt esimerkiksi valtion omistajapolitiikassa Stora Enso, joka muun muassa Kemijärven tehtaan, kannattavan tehtaan lopetti, niin nyt siellä puuta on vaikka kuinka paljon jopa kuulemma Ruotsiin myytäväksi. Ja samaten primäärisähköä, joka oli 0,3%, niin sitä ei nyt enää ole käytettävissä. Mutta tämän teollisuuspolitiikan paikkaamiseksi, jota nyt sitten on monella paikkakunnalla epäonnistunut, niin meillä on nämä niin sanotut vanhat konstit olemassa. Ja nyt muun muassa esimerkiksi Heinolan seudulla on erittäin paha työllisyystilanne johtuen siitä, että ihmisiä on lomautettu, irtisanomisuhka on ehkä 500-1000 henkeä kohti. On jätetty erillisäkki rakennemuutoshakemus valtioneuvostolle, elinkeinoministeri Mauri Pekkarinen, koska tämä asia ratkaistaan. No niin, minuutti menikin. Ministeri Pekkarinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ensinnäkin kun TE-keskukset ja työ- ja elinkeinotoimistot kuuluvat minun vastuulleni, niin sanon lyhyesti vaan, että on ilman muuta selvää, että tilanteessa, jossa työttömyys näyttää kasvavan, ne henkilöstöleikkaukset, mitä aikaisemmin on ollut suunniteltu, ja ne eivät voi toteutua. Niistä on pakko tinkiä. Seison koko tältä pituudeltani näiden sanojen varassa. Arvoisa puhemies, mitä tulee vielä sitten näihin äkillisiin rakennemuutospaikkakuntiin? Nyt niitä on tulossa aika vauhtia, uusia paikkakuntia toinen toisensa perää. Me joudumme ensinnäkin pitämään tiukasti kiinni niistä aikaisemmista kriteereistä, höllemmin kriteerein kuin aikaisemmin. Ei oteta paikkakuntia tämän erityisen menettelyn piiriin, mutta Heinola kieltämättä ne menetykset, mitä siellä tiedetään, työpaikkamenetykset, ovat sen mittaisia, että ilman muuta ennen pitkään ja hyvin nopeasti Heinola tullaan nimittämään erityisalueeksi. Vielä, arvoisa puhemies, jatkan, että ne toimet, mitä elinkeinoelämän suuntaan ollaan valmisteltu, ne ovat luonteeltaan sellaisia, että ne rahat tulevat siinä vaiheessa käyttöön, ne valtuudet tulevat siinä vaiheessa käyttöön, kun niitä tarvitaan. Nyt ne limitit, mitä on esimerkiksi takausvaltuuksia tai lainoitusvaltuuksia tai rahoitusvaltuuksia, ne riittää tässä vaiheessa, mutta kohta miten vuodenvaihteen ensi vuoden jälkeen tarvitaan enemmän. Lisäkysymys, edustaja Mustajärvi. Puhemies, vielä tästä valtion tuottavuusohjelmasta. Vieläkään ei ole tuotu yhtään selvitystä, tutkimusta tai raporttia esille, mihin tämän 14 000 työpaikan leikkaus perustuu. Niitä
perusteita ei tuotu esille, ei Vanhasen ykköshallituksen aikana, eikä ole tuotu tämän kakkosenkaan aikana. Eli kyseessä on puhtaasti ideologinen leikkauslista. Mutta siihen kysymykseen, minkä edustaja Satonen otti esille, niin voitteko te, ministerit Pekkarinen ja Cronberg, taata sen, että valtion tuottavuusohjelma ei johda siihen, että työ- ja elinkeinotoimistoja lähivuosina radikaalisti vähennetään? Ministeri Pekkarinen. Puhemies, tarkoitus on, että Suomessa ei lähivuosina lakkauteta yhtään työvoimatoimistoa, työ- ja elinkeinotoimistoa. Päinvastoin siirrytään ehkä siihen, että Timo Kietäväisen ehdottaman monitoimipalvelupisteen avulla ehkä työ- ja elinkeinohallinnon palvelupisteet voivat jopa lisääntyä siitä, mitä ne tällä hetkellä on. Lisäkysymys, edustaja Vistbacka. Täällä on puhuttu paljon kansainvälisestä finanssikriisistä ja mahdollisesta kovasta työttömyysasteesta, joka mahdollisesti tulee. Runsas vuosi sitten tai noin vuosi sitten työministeri oli Kaukoidässä virkamatkalla ja Etelä-Pohjanmaalta oli mukana delegaatio ja otettiin sieltä metallimiehiä siihen tilanteeseen varmasti ihan perusteltua. Nyt lehdistä olen lukenut, että sieltä ollaan lähdössä jälleen hakemaan lisää metallimiehiä Suomeen. Katsooko ministeri, työministeri, että on tähän suhdannetilanteeseen ja mahdolliseen suureen työttömyysproblematiikkaan oikea hetki hakea kolmansista maista Suomeen metallimiehiä? Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, kuten olen aikaisemmin todennut, niin joudumme pitkällä aikavälillä valmistautumaan työvoimapulaan. Suomi tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa tulevaisuudessa. Kauhajoelle on tullut muistaakseni 8 hitsaajia. Siellä on erittäin suuri tarve, oli vuosi sitten metallityömiehistä, siellä on jatkuvasti tarvetta. Nämä määrät ovat niin pieniä, mutta ne antavat meille tärkeitä kokemuksia ja tietoa siitä, miten työperäistä maahanmuuttoa Suomessa toteutetaan. Anna vielä vastauspuheenvuorot edustajille Ahonen, Orpo, Pulliainen ja Jaakonsaari. Sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Ahonen. Arvoisa herra puhemies, oikeastaan menin tuohon edustaja Gustafssonin alkupuheenvuoroon. On totta, että asetettiin tavoitteet uusien työpaikkojen suhteen, mutta ne saavutettiin keskustalaisen pääministeri Matti Vanhasen johtamassa hallituksessa ja ylitettiin 50%. Se on myös totta, että tänä päivänä saamme lukea hyvin paljon lomautuksista, lomautusvaroituksista ja tällaisista, jotka johtuvat tietysti, niin kuin täällä on todettu, niin maailman poliittisista tilanteista, finanssikriisistä. Onko nyt arveluttavaa tai arvattavaa tai jotenkin niin arveltavaa se, että näitä lomautusvaroituksia, YT-neuvotteluita, tavallaan niin kuin yritykset lähtevät käymään optionomaisesti, eli he varaavat mahdollisuuden, mikäli tämä tilanne syvenee. Se saattaa koskettaa vain loppujen lopuksi muutamaa kymmentä ihmistä. No, pääministeri Vanhanen. Puhemies, olemme kaikki nähneet tietysti sen, että YT-neuvottelut aina kohdistuvat useasti hyvin paljon suurempaan joukkoon kuin lopulliset toimenpiteet kohdistuvat. Tässä ehkä koko yrityselämälle erittäin vakava vetoomus siitä, että kun meillä on takana kuitenkin 10 hyvän vuoden jakso, jona aikana yritykset ovat vahvistaneet taseitaan, ja se taseiden vahvistaminen on tapahtunut pitkälti sen ansiosta, että valtiovalta on myös veropolitiikallaan antanut tähän lisää tilaa, niin nyt tässä laskusuhdanteessa työvoimasta pidettäisiin kiinni kaikin tavoin, keskityttäisiin työvoimaosaamisen kehittämiseen siinä vaiheessa, jos ei varsinaisia töitä ole, ja varauduttaisiin tällä uuteen nousukauteen. Tällä toimintatavalla me säilyisimme paljon ehyempänä tässä laskusuhdanteessa, ja pitkäaikaiset kielteiset vaikutukset jäisivät huomattavasti vähäisemmäksi kuin siinä tilanteessa, että työttömyys kasvaa suureksi. Edustaja Orpo. Arvoisa puhemies, palaisin vielä edustaja Korhosen puheenvuoroon, jossa hän syyllisti hallitusta huonosta työllisyyden hoidosta. Onko hän saman puolueen puheenjohtaja, jonka varapuheenjohtaja eilisessä ryhmäpuheenvuorossa ilmasto- ja energiapolitiikasta käytännössä musersi ja murensi suomalaisen perusteollisuuden toimintaedellytykset. Onko hallitus ehtinyt miettimään, mitä vasemmistoliiton linjaus Suomen energia- ja ilmastopolitiikalle merkitsisi suomalaiselle työllisyydelle ja perusteollisuuden toimintaedellytyksille? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, mä nukuin vähän lyhyemmän yön ja mietin,
tätä kysymystä ja tulin siihen lopputulokseen, että eilen käydyn keskustelun perusteella kuitenkin vasemmistoliitonkin eduskuntaryhmän keskuudessa on paljon niitä edustajia, jotka jakavat hallituksen yhteisen näkemyksen. Ja yhdistettynä tuo vasemmistoliittolainen siivu tähän hallituksen yhteiseen näkemykseen on niin vahva yhteinen tahto, että mä uskon, että energiapolitiikan ratkaisuilla voidaan todella vahvistaa suomalaista elinkeinoelämää ja suomalaista työllisyyttä. Ehkä nyt kuullaan kuitenkin, mitä vasemmistoliitto itsestään ajattelee. Edustaja Arhimäki. Arvoisa puhemies, on tietysti mielenkiintoista, että ministeri Pekkarinen viettää unettomia öitä pohtiessaan vasemmistoliiton eduskuntaryhmän kantoja. Todettakoon nyt, että meidän kantamme on se, että voidaan panostaa esimerkiksi erittäin paljon työllistävään uusiutuvaan energiaan, teollisuuteen, uusiutuvaa energiaa teollisuuteen, joka työllistää merkittävästi Suomessa, on merkittävä kasvuala. Ja jos Suomessa enemmän panostettaisiin siihen, niin meillä olisi paljon enemmän työpaikkoja. Sen vuoksi me halutaan tukea myös muun muassa rautaruukkia. Tarvitsemme terästä näihin tuulivoimaloiden propelleihin. Ei ne pyöri ilman sitä terästä. Mennään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, edustaja Kallis kiinnitti täällä huomiota siihen, että mitä silloin vuosina 1992-1993 tapahtui, kun reagoitiin siihen lamakauteen. Silloin ei osattu satsata tuotannolliseen toimintaan, valikoivaan tuotannolliseen toimintaan ja yritystoimintaan. Nyt siihen on ainutlaatuinen mahdollisuus. Eilinen energiastrategiakeskustelu osoitti se, että näin pitää juuri tehdä. Ja kysynkin arvoisalta ministeri Pekkariselta sitä, että voitaisiinko nyt jo kannustaa sähkö- ja metalliteollisuutta ryhtymään näiden laitteistojen, jotka uusiutuvan energian hyödyntäminen välttämättä tarvitsee, nyt jo niin, että se valmius olisi, tai se tuotanto olisi valmista niin, että kun tullaan syöttötariffiaikakauteen, niin silloin meillä olisi jo tämä puoli kunnossa. Siis, eli että ryhdytään välittömästi toimenpiteisiin näissä asioissa. Oliko ministeri Pekkarinen? Arvoisa puhemies, ensinnäkin mä joudun kyllä kiistämään sen 90-luvun alun linjan. Kyllä silloin se valittu linja oli nimenomaan vientivetoisen kasvun strategia, vientivetoisen teollisuuden strategia, jolloin satsamasimme osaamiseen, koulutukseen, tutkimukseen, teknologiaan ja vientiin. Ja se on, ja seuraavat hallitukset jatkovat tätä tietä. Mitä tulee nyt siihen uuteen energiapolitiikan linjaukseen, mitä eilen täällä esiteltiin, niin kyllä siinä itse asiassa tähdätään juuri siihen, mihin edustaja Pulliainen te omassa puheenvuorossanne tähtäsitte. Moniin eri toimin meillä nyt jo tehdään erittäin paljon uusiutuvan energian käytön lisäämiseksi ja edistämiseksi. Ja niin kuin eilen täällä selonteon esittelyssä lupasin, että me houkutellaan lainausmerkeissä kaikki ne, joilla on potentiaalisia investointeja nyt näillä hyvillä investointituilla liikkeelle. Ja siinäkin tapauksessa, että syöttötariffi tulee 2010 vuoden alusta, niin varmistetaan ja taataan, että jos ne pelkäävät, että syöttötariffi onkin parempi, niin ne voivat ne yritykset siirtyä syöttötariffiin 2010 alusta lukien. Tässä mielessä kaikki, mitäkö nyt sanoskaan, houkuttimet pitäisi olla kunnossa investoinneille. Edustaja Jaakonsaari vielä sitten seuraava asia. Puhemies, modernin talouden lähes ainoa tapa lisätä kasvua on tuottavuuden lisääminen. Ja on erittäin harmillinen juttu, että tälle tuottavuusohjelmalle on tullut niin huono maine pelkkänä henkilöstön vähentämisohjelmaa. Ehdotankin, että hallitus asettaisi jonkun työryhmän kehittämään edelleen tämä ohjelma. Mutta, arvoisa puhemies, tämän päivän jymyuutinen on se, joka liittyy työllisyyteen, on se, että työmarkkinajärjestöt, kaupan työnantajat ja palvelualojen ammattiliitto PAM ovat päässeet sopimukseen siitä, että kaupat saavat olla sunnuntaina auki ja alle 400 neliömetriset kaupat saavat olla auki milloin tahansa melkein. Niin, mun kysymys on, että miten hallitus reagoi tähän esitykseen, joka on usein yhdistetty myös työllisyyteen. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies. On tietenkin hyvä, että kaupan osapuolet ja tässä tapauksessa Suomen Kaupan liitto ja PAM työntekijäjärjestönä pääsevät
sopimukseen. Tässä on kyse toistaiseksi vain esityksestä, ja haluan korostaa sitä, että kyse ei ole hallituksen esityksestä. Käymme keskustelua hallituspuolueiden kesken. Tarkoituksena on löytää yhteisymmärrys nimenomaan hallituksessa. Tässä täytyy todeta vielä, että on tietenkin hyvä, että työntekijät, jotka ovat olleet vastustavalla kannalla sunnuntai-aukiolojen laajentamiseen, ovat nyt keskustelemassa tästä, mutta tässä vielä erityiskauppa puuttuu kokonaan näistä osapuolista ja kuuntelemme myös heidän näkemyksiään. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, tämän vuoden aikana näillä kyselytunneilla useampaan otteeseen on kiistelty siitä, että onko suomalaisen metsäteollisuuden puun saatavuus turvattu. Yhtenä kärkenä siinä on ollut Venäjän mahdolliset korotettavat puutullit. Pääministeri Vanhanen tapasi eilen virkaveljensä. Kiitos siitä, että nämä neuvottelut helpottivat Suomen asemaa. Saimme jatkoaikaa. Kiitos myöskin Suomen hallituksen ja Venäjän välisen hyvän yhteistyön, joka tuottaa tämmöisiä tuloksia. Ei EU:sta ei ollut apua tähän asiaan. Nyt meillä on aikaa vuosi käydä neuvotteluja, odottaa WTO-neuvottelujen mahdollisia tuloksia, jotka helpottavat tätä asiaa. Kysynkin, pääministeri Vanhanen, nämä päätökset ja aiemmin ne päätökset, mitä hallitus on tehnyt, vaikuttavatko ne metsäteollisuuden tulevaisuuden suunnitelmiin? Ja onko näiden päätösten jälkeen suomalainen metsäklusteri paremmassa asemassa kuin viikko sitten? Pääministeri Vanhanen. Puhemies, ensinnäkin eilinen ratkaisu oli erittäin tärkeä. Se ei ratkaise ongelmia, mutta se antaa nyt hyvin tärkeän aikalisän sekä unionin että Venäjän välisille neuvotteluille pysyvästä ratkaisusta, että myös siihen, että suomalaisella metsäteollisuudella on enemmän sopeutumisaikaa. Ja tämä eilinen ratkaisu, sitä oli pohjustettu 2 vuotta kaikilla eri tasoilla tapahtuvilla keskusteluilla, neuvotteluilla ja myös EU:n komission erittäin ja kulloisenkin puheenjohtajavaltio erittäin voimakas tuki Suomelle tässä on ollut taustalla, että tämä ratkaisu oli saatavissa. Nyt tämä edessä olevat kuukaudet pitää pystyä käyttämään erittäin tehokkaasti läpi. Itse uskon siihen, että Venäjällä tietoisuus siitä, että valittu puutullistrategia ei ole oikea tapa yrittää lisätä Venäjällä tapahtuvaa jalostustoimintaa. Tämä tietoisuus lisääntyy, vaan myös metsäalayhteistyössä täytyy pyrkiä noudattamaan normaaleja markkinamekanismeja ja luottaa siihen, että ulkomaisia investointeja saadaan, kun toimintatavat, pelisäännöt, toimintaympäristön ennustettavuus on mahdollisimman vakaa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Tallqvist. Arvoisa puhemies, onko hallitus tietoinen, että Suomessa on satoja huonokuntoisia vanhuksia, yleensä dementuneita, jotka asuvat yksin kotonaan, yksin ja kotinsa vankina, sillä heidän ulko-ovensa on takalukossa? Koska hoitajista on huutava pula, vanhuksen luona käy ehkä 2 kertaa vuorokaudessa kiireinen kotihoitaja, joka minimiajassa auttaa vaippojen, pesujen, pukeutumisen ja lääkkeiden kanssa. Ehkä hän kerkeää keittämään aamulla puuron. Muun ajan vuorokaudesta vanhus on yksin. Lähtiessään kotihoitaja irrottaa propun seinästä ja lukitsee ulko-oven. Tämä tehdään vanhuksen turvallisuuden takia. Näin hän ei aiheuta tulipaloja eikä eksy minnekään, kun ei saa ulko-oveansa auki. Haluan kysyä kyseiseltä ministeriltä, rikotaanko tässä lakia? Saako ihmistä pitää lukkojen takana? Onko tämä moraalisesti oikein ja ihmistä kunnioittavaa, en viitsi edes kysyä. Ministeri Risikko. Puhemies, en tietenkään pysty ottamaan kantaa yksittäiseen tilanteeseen. Tuohan kuulostaa hyvin hurjalta ja toivoisinkin, että toisitte ihan dokumentit siitä, että missä noin tapahtuu ja ihan asiakaskohtaisesti selvitään tämän tilanteen. Kaiken kaikkiaan vanhusten huollossahan meillä on paljon hyviä toimia ja hyviä laitoksia ja kotipalvelu pelaa, mutta meillä on myös sellaisia kuntia ja kaupunkia, joissa se ei kunnolla pelaa. Meillähän on laatusuositukset nyt annettu ja niitä seurataan, että miten ne kunnissa otetaan huomioon. Valtionosuuksia varataan myös ensi vuonna tähän asiaan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Sen riksdagsledamot Henriksson. Herr talman,
Familjevåld är ett problem i vårt land. Hemmet är tyvärr inte alltid den trygga plats som det borde vara. Och speciellt kvinnor och barn är utsatta. Statistiken visar att cirka 20 kvinnor i landet dör årligen på grund av familjevåld. Och nästan var femte kvinna uppger sig ha upplevt våld i parrelationen. Arvoisa puhemies, perheväkivalta on meillä ongelma ja sen takia meidän maassa tarvitaan turvakoteja. Äskettäin julkaistun raportin mukaan turvakotien paikkamäärä ei kuitenkaan vastaa niiden tarvetta maassamme. Suomi sijoittuu 23. sijalle 31 maan joukossa ja Euroopan neuvoston suositusten mukaan jokaista 10 000 asukasta kohti pitäisi olla yksi turvakotipaikka. Tämä tarkoittaa, että Suomessa tulisi olla 500 paikkaa, kun meillä tällä hetkellä on noin 120. Herra puhemies, sen takia kysynkin, mitä hallitus aikoo tehdä ehkäistäkseen perheväkivaltaa ja mihin toimenpiteisiin aiotaan ryhtyä, jotta näiden turvakotien paikkojen määrää saataisiin ylöspäin. Vad tänker regeringen göra för att förhindra familjevåld och utöka antalet skyddshemsplatser? Ministeri Risikko, jos vain yksi ministeri vastaa, ennätetään vielä käydä kysymyksiä. Yksinkertaisesti. Niin, arvoisa herra puhemies, tämä edustajan nostama kysymys on todella ajankohtainen ja meillähän on tullut myöskin siitä toivomus, että me tarkentaisimme niitä suunnitelmia, mitä nyt ollaan tehty ja ollaan tekemässä. Kunnille on annettu, kenelle lyönnit kuuluvat, opaskirja siitä, miten tämä asia pitäisi kunnissa hoitaa. Meillä on nyt vahvistetaan sitä myöskin tässä uudessa terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa tätä toimintaa ja tämä suunnitelma, mitä nyt ollaan tekemässä, niin se liittyy tähän. Kunnista on hyvin paljon kiinni, kuinka paljon he resursseja tähän varaavat. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kanerva. Jatkan siitä kysymyksestä pääministerin eiliseen Moskovan matkaan liittyen. Haluaisin tietää, onko pääministeri Putinin käyttämissä perusteluissa mitään viitteitä siitä, että Venäjä tuntisi uutta mielenkiintoa lähteä mukaan uudelleen WTO-neuvotteluihin. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, tietysti meidän voimakas toiveemme on se, että Venäjä kytkeytyisi kansainväliseen kauppajärjestelmään WTO-sääntöjen kautta, mutta pitää avoimesti kertoa se, että Venäjä on koko näiden WTO-neuvottelujen ajan myös korostanut sitä, että ei se ole heille niin kauhean tärkeä asia. Mutta siitä huolimatta unionin ja Suomen kannalta olisi erittäin tärkeää, että Venäjä saataisiin näiden sääntöjen piiriin, sillä se, mitä nyt tosiasiassa kaikkein vähiten kaivattaisiin, olisi protektionismin lisääntyminen, johon on riski olemassa tällaisessa kansainvälisessä taantumassa. Ja vielä yksi kysymys. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Edustaja Järvinen. Arvoisa puhemies, olemme saaneet viime aikoina ikäviä uutisia paitsi taloudesta myös ympäristöstä. Varkauden Huruslahteen ja Haukivedelle on levinnyt hyvin laajalle alueelle ympäristömyrkkyä, triputyyli tinaa, jonka alkuperää ei vielä tiedetä. Samaan aikaan täällä pääkaupunkiseudulla toimivan lokapalveluyhtiön epäillään järjestelmällisesti ja vuosia laskeneen jäteöljyä ja rasvoja sadevesiviemäreihin ja sitä kautta luontoon. Tällä hetkellä vain 8% ympäristörikoksista paljastuu poliisin selvitysten kautta ja pääosa kansalaishavaintojen kautta. Kysynkin sitä, miten hallitus aikoo valvoa tehostetusti yritysten ympäristötoimia, ettei vastaavia uutisia enää jatkossa tulisi. Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, tämä olisi myös monen ministerin toimialaa, mutta siltä osin kun tiedetään esimerkiksi, viime vuonna oli 2600 ympäristörikosta ja rikkomusta, niin niistä noin 30% selvisi. Niin meillä tarvitaan resursseja ja osaamista ympäristörikosten tekijöiden kiinni saamiseen. Silloin kuntien ja yleensä ympäristöviranomaiset ovat päävastuussa, sitten tulee poliisi. Sen lisäksi meillä syyttäjä ja tuomioistuin organisaatiota tällä hetkellä koulutetaan erikoistumaan ympäristörikosten tutkintaan, tunnistamiseen. Nimittäin on myös niin, että 25% syytteistä raukeaa, joka on poikkeuksellisen korkea luku. Ja siinä on yhdeksi syyksi sanottu näyttöpuutteet, jolloin koko ketjun osaamisessa aina siitä alkuhavainnosta tutkimiseen, syyttämiseen ja tuomioistuin toimintaan on osaamisongelmia. Oikeusministeriön osalta koulutus syyttäjien ja tuomioistuinten osalta on käynnissä, mutta tämä kuuluu hyvin pitkälle myös ympäristöviranomaisille, poliisille sekä kunnille. Tämä kysymys on loppuun käsitelty.
Kyselytunti on päättynyt. Siirrytään muihin päiväjärjestyksen asioihin.